Tervetuloa Tuomaksen musanurkan joulukalenteriin. Joka päivälle on minuutin uusi video uudesta soittimesta. Tämä on sähkökitara. Siinä on 6 kieltä ja tällainen mikki, joka sen äänen sitten johtaa pitkin kuljettaa tänne vahvistimeen. Ilman vahvistinta tästä tämmönen ääni. Vahvistimen kanssa, mutta ilman mitään säröefektejä kuulostaa tältä. Ja säröefektillä kuulostaa tältä. Täällä alhaalla kitarassa tämmöisiä potikoita, jotka kannattaa kaikki laittaa vaikka täysille, jos ei tiedä mitä tekee. Ja kun tässäkin kitarassa on 2 mikkiä, niin tässä on tämmöinen valitsin, joka sitten valitsee aina, että mitä mikkiä käytetään milloinkin. Ja kitarallahan voi soittaa joko rytmiä tai erilaisia riffejä. Tai sitten sooloja. Ja nyt opetellaan soittamaan tästä ohuimmalta E-kieleltä Joulu on taas. Ja tässä kitarassa on näitä tämmöisiä välejä. Eka väli, toka väli, kolmas väli, neljäs väli, viides väli. Eli tämmöisten metallisten nauhojen välissä on aina väli. Ja nyt aloitetaan 5. välistä. Laske täältä Y, K, K, N, 5. Ja se kannattaa muuten ottaa vaikka pikkurillillä, niin nämä muut sormet on täällä jo valmiina sitten seuraavia ääniä varten. Ja tätä 5. väliä soitetaan 2 kertaa. Sitten tulee 3. väli ja 1. väli. Ja uudestaan sama. Ja sitten tuleekin tästä 3. väliltä alkaen sama juttu, eli 3. väliä 2 kertaa. 1, 0, 1. Ja sitten 3 ja 1. Ja sitten koko homma, eli 5:stä lähtee 2 niitä ja sitten 3 ja 1. Ja uudestaan. Ja sitten 3:sta lähtee 2 niitä. Tuomaksen musanurkkaa.